Heippa ihanat murmelit! Älkää välittäkö, mä oon ihan punainen naamasta, niin kun mä oon ollut koko päivän ulkona Pokemon-jahdissa Miikan kanssa. Ja me käytiin Prismassa ja Miikan teki meille kahvia. Ja me löydettiin tällaisia Plantin tämmösiä kahvijuomia. Näytäpä sitä toista. Toisessa on suklaata ja kahvia. Ja toisessa on pelkästään kahvia, että siinä ei ole sitä suklaata. Me ollaan maisteltu nyt näitä tässä. Ja mä haluan nyt maistaa uudelleen. Maistat sä ensin sitä. Tää on ihanaa. Mä oon aina tykännyt kahvin mausta. Mä en ole vaan kauheasti voinut juoda sitä, koska mun tulee niin paha olo siitä. Mutta nyt tahtiin kokeilla tätä. Tääkin on ihanaa. Toi on parempaa, koska tossa on suklaata. Mun mielestä. Mitä mieltä sä oot? Paha sanoa. Tää on ihanaa. Tää on niinku semmonen herkku. Mä oon tosi onnellinen, että tällaisia on olemassa. Mitäköhän täällä on? Tässä on maidoton kaurapohjainen kahvijuoma. Kaurapohja, vesi, kaurahiutale, sokeri, kahvijauhe. Tässä on rypsiöljy, luontainen kahviaromi, stabilointiaine, xantaani, kumikarrageeni, suola. Sopii vegaaneille, lukee täällä. Mitäs siinä on? Mistä sä näet? Tossa. Kaurapohja, sokeri, rypsiöljy, kahvijauhe, vähärasvainen kaakaojauhe, luontainen aromi, stabilointiaine. Muuten ihan samat aineet, mutta tässä on kaakaojauhetta. Vähärasvasta kaakaojauhetta. Kokeilkaa, nämä on ihania. Varsinkin jos tykkää kahvista. Musta tuntuu, että tää on ihan hyvä. Ettei ole liikaa kahvia. Tykkääksä sä liikaa? Mm-hmm. Kumpi on sun mielestä parempaa? Mä käyn sanoa. Joisitko mieluummin tätä vai jostain kahvilasta tilattua soijakahvia tai jotain semmoista kallista jääkahvia? On tää aika hyvä. Tää on parempaa tää suklainen, jos tykkää suklaasta. Mä en oo koskaan juonut kahvia mitenkään niinku silleen kauhean orjallisesti, niin kuin toiset juo aina aamukahvia ja iltapäiväkahvia ja välikahvit ja mä en todellakaan juonut, mutta silloin joskus kun mä oon juonut, niin mulla on tullut aika huono olo, että on ollut silleen tosi herkkää kofeiinille. Miikan tarina on taas semmonen, että se on tykännyt juoda tosi paljon kahvia. Haluatko sä itse kertoa? Ja Miika oli ihan fanaattinen, niin sulla oli espressokeittimiä niin kuin 10 himassa ja sit sä purkasit niitä ja korjailit niitä ja sit oli niitä mutteripannuja eri kokoisia, erilaisia erilaisia kahvipapuja, mitä Miika halusi itse jauhaa ja et sä nyt sentään paahtanut niitä, mutta itse jauhaa ja kokeilla eri asteisilla jauhatuksilla, että minkälaisia kahveja tulee ja sit sä teet tosi ihania kahveja, mitä me aina maisteltiin ja juotiin ja vaahdotit maidot itse ja semmonen oikein barista oli Miika. Tykkäs kauheasti kahvista. Mut sitten varmaan niinku sun entinen työ ja sitten se, että sä joit paljon kahvia, niin aiheutti niitä älyttömiä migreenikohtauksia sulle. Et Miika saattoi niinku kärsiä ihan hirveästä päänsärystä ja sitten sit se vaan oksenteli koko illan ja oli tosi huonovointinen niin työpäivän jälkeen. Ja jos ei ollut tyyliin saanut kahvia tai jotain, sitten tuli niin tosi kova koukku se kahvi. Juokse se nykyään Miika kahvia enää? Silloin tällöin. Silloin tällöin. Mutta kyllä se teki tänäänkin mieli kahvia. Mm-hmm. Käytiin syömässä, niin sitten tuli semmonen väsähdys. Relaa! Nyt me jatketaan matkaa. Mennään kotiin katsoa Game of Thronesia ja syömään popcornia. Mä ostin popcornia!
Nähdään seuraavalla videolla. Kiva kun katsoitte, moikka! Popcornia laitoin sinne. Yleensä en käytä öljyä. Nyt on poikkeus. Tätä käytän yleensä suuhygieniaa tai iholle. Mä ostin kaupasta siellä luomu maissijyviä. Mä en muista, koska mä olisin viimeksi tehnyt popcorneja monta vuotta sitten. Pienä poksuu. En mä tiedä, mutta nää on ihan törkeä hyvin. Vähän suolaa päälle. Sitten mä ajattelin, että vois laittaa valkosipulijauhetta, pippuria, kaikkea mausteita, sipulijauhetta. No,